ristisi johtaa tänään askeleeni. Käsin sidotuin kaipaan vapauteen. Eessäs pieneks kasvassaan tuntea uudestaan. Jälleen rakkautes parantaa. Miks vaikeaa on tulla eteen puisen ristin? Se todistaa epäonnistunut on. En voi sanoa enempää, elämäni käsis jää. Ilman Jumalaa ei osaa rakastaa. En voi sanoa enempää, elämäni käsis jää. Ilman Jumalaa ei osaa rakastaa. Sun jälkesi johtakoon askeleeni. Alla ristin varjon alas painan pään. Sydämen syviin rämeisiin, kokemuksiin kipeisiin. Valosi vielä loistakoon. Sydämen syviin rämeisiin, kokemuksiin kipeisiin. Valosi vielä loistakoon. Herra, johda vaikka mun tieni kulkis minne. Johda silloinkin, kun en jaksais enempää. Silloin kun mä heikkoon, johdatukses jatkukoon. Koko elämän sun käsisi jätän. Silloin kun mä heikkoon, johdatukses jatkukoon. Koko elämän sun käsisi jätän. Sun ristisi johtakoon askeleeni. Käsin sidotuin kaipaan vapauteen. En voi sanoa enempää, elämäni käsis jää. Koko elämän sun käsisi jätän. En voi sanoa enempää, elämäni käsis jää. Tyhjänä ei osaa rakastaa. Tyhjänä ei osaa rakastaa. Tunnet itsesi, oot voimaton. Hyvä tehdä harvoin voi. Tunto raskas aina siirtää saa. Turmanus van luotas pois.
Oot voimaton näin voittamaan ilman Jumalaa. Saat tunnustaa, en rauhaa saa, mä ilman Jumalaa. Luotit itsesi, sen myönnätkin, rikki sielus särkyinin. Toisten tähden siirsit kutsusi, taivasitki tähtesi. Taas uudestaan hän kuuluttaa, mä tahdon pelastaa. Nyt uudestaan sä vastaavaan, niin synnit anteeksi saat. Tahton maailman, jos taipuisit, särkyis kaikki kauneinkin. Jeesus mokses särkyi ristillä, hän voiton tahtoo lahjoittaa. Nyt saavuoi, sä saavuoi, hän tahtoo pelastaa. Hän puhdistaa ja uudistaa, vie taivaan maailmaan. Tunnet itsesi, oot voimaton, hyvä tehdä harvoin voit. Tunto raskas aina siirtää saa, turmanus vaan luotas pois. Oot voimaton, sä voittamaan, näin ilman Jumalaa. Saat tunnustaa, en rauhaa saa, näin ilman Jumalaa. Saat tunnustaa, en rauhaa saa, ilman Jumalaa. Se oli sellainen asia, joka Keijo ja mun elämässä oli sellainen, joka kosketti, kun sitä joskus luullut, että ihminen voi tällä tavoin ikään kuin kyvykkäästi ja eri tavoin vaikuttaa, että saa sellaista asiaa, josta ihmiset voivat kokea, että tämä ihminen on onnistunut, mutta kyllä on täytynyt tunnustaa ajan myötä, että emme kukaan saavuta voittoja elämässämme, emmekä rauhaa elämässämme muuta kautta kuin Jumalan kosketuksen ja Jumalan vaikutuksen kautta. Tämä on sellainen päivä, minä muistan, kun siitä on aikaa, se oli muistaakseni, siitä on niin paljon aikaa, että olisikaan se ollut niin, että 80 vuonna. Ja tunnustan heti, että oli sellainen tilanne, että olin tuolla Vammalan helluntai-seurakunnan kokouksessa ja oli sellainen tilanne, että minä olin menossa illan tilaisuuteen. Huittisin siitä ja päätin sitten, että pysähdyn siinä nykyisen Sastavala. Se on muuten aika erikoinen kylä. Se on muuttanut minunkin aikanani 3 kertaa nimensä. Joo, se on ollut aikoinaan, minä muistan sen Tyrväänä ja kaikki tyrvääläiset muistaa sen, että se on
tyrvää edelleenkin. Ja sitten se muutettiin 64 vuonna sitten Vammalaksi ja siitäkin käytiin kauheaa taistelua, että pidetäänkö se edelleen Tyrväänä vai Tyrvään kaupunkina vai tuleeko sitä Vammalan kaupunki. Ja ne muutti sen Vammalan kaupungissa ja sitten nyt kaiken lisäksi se muutettiin sitten vielä 3. kerran Sastamalaksi. Ja sitten nuoret sitä veistelee sitten, että Saastamala. Mutta ihan kaunis, nätti, pikkunen kylä. Mutta se on jäänyt mieleen siitä, muistan kun olin kauan sitten siinä kokouksessa ja Kangassalon Lasse, muistatko sä Lasse? Kangassalon Lasse yhtäkkiä havahtui, että olin kokouksessa mukana, niin sanoi, että hän mietti ja ihmetteli, että kun ei hänellä ollutkaan sanottavaa, niin nyt hän ymmärtää, kun tuo Veija on täällä, niin se saakin nyt puhua. Ja sitten mä ajattelin, että voi mihinkä laitto, mutta mulle kun oli nimenomaan isäinpäivä ja mä ajattelin, että minä luen tämän tekstin ja minä koetan, että minä luen sitä niin harvasanaisesti, että menee pitkään aikaa. Ja kyllä minä siitä selvisin, mutta taisi olla kyllä sillä tavoin, että siinä tilanteessa, että jälkeenpäin mietin ja ajattelin, että olisi voinut jotain muutakin sanoa, mutta tämä Armaksen Allanin aloitus, minä aina muistan Armaksena vaan, mutta Allanin aloitussanat oli äärettömän koskettavat ja erittäin tällaiset puhuttelevat ja ajattelin mielessäni, että kyllä se on vaan erikoista, että on sellainen tilanne, että minne menemme ja niin edelleen, niin kyllä se vähän sillä tavoin on, että jos olemme Jumalan johdatuksessa, niin usein olemme sitten saman asian kanssa matkalla kuin sitten mitä sitten on se kokouksen ilmapiiri ja kokouksen johtajat ja niin edelleen. Ja nyt mä pyytäisin, että jos kuka jaksaisi, niin nousisi ylös ja mä luen tähän tilanteeseen tästä Johanneksen kirjeestä johdantosanaa, mutta sitten luen täältä myöhemmin tässä sitten 2-3 jaksosta, jotka liittyvät tähän kyseiseen asiaan. 1. Johanneksen kirje ja sen 2. luku ja jae 13 kuuluu näin. Minä kirjoitan teille, isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille, nuorukaiset, sillä te olette voittaneet sen, joka on paha. Minä olen kirjoittanut teille, lapsukaiset, sillä te olette oppineet tuntemaan isän. Minä olen kirjoittanut teille, isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka on alusta ollut. Minä olen kirjoittanut teille, nuorukaiset, sillä te olette väkevät ja Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Tämä kyseinen pari jaetta liittyy tähän, mikä mun mielessäni on tähän asiaan kyseisenä tällaisena tärkeänä asiana, josta veljeni jo tässä alussa esille toi. Filippiläiskirjeessä 10. luvussa sanotaan tällä tavoin, tunteakseni hänet ja hänen ylösnousemisensa voiman, hänen kärsimyksiensä osallisuuden, tullessani hänen kaltaisekseen samankaltaisen kuoleman kautta. Sitten tässä Galattalaiskirjassa sanotaan
3. luvussa jakeessa 20, toisessa luvussa jakeessa 20. Ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa, ja minkä minä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa. Hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. Nämä 3 Raamatun jaksoa liittyvät kaikki samaan asiaan. Kysymyksessä on sellainen tärkeä ajankohtainen asia, ei vain isänpäivään, vaan hyvin ajankohtainen asia aikaan, jossa elämme. Ja se on se, mistä niin Johannes kuin kun Paavalikin mainitsee sitten. Ja nimenomaan se, että kun Johannes mainitsee ja sanoo, että hän ilmoitti asiansa isille sekä nuorille siitä todellisuudesta, että puhuu siitä, että ne on ikään kuin oppineet jotakin. Ja olivat oppineet tuntemaan Jumalaa. Ja kun opitaan tuntemaan Jumalaa, niin tapahtuu sellainen tärkeä asia, opimme elämää. Joo. Se on muuten äärettömän vaikea oppia elämään niin kuin tässä ajassa, jossa elämme, ellemme opi ensin niin kuin tuntemaan Jumalaa. Voi että siitä puhutaan, kuulkaa, tästä asiasta liian vähän. Ja mun täytyy sanoa, että mä olen kaikkein huonoin ihminen puhumaan tästä kyseisestä kauniista asiasta, oppia tuntemaan Jumalaa. Paavali sanoi sen Galattalaiskirjassa, jota hyvin harvoin uskalletaan siteerata. Kaikki luulee heti, että se on tavattoman vaikeaa suorituskeskeistä juttua, mutta näin se ei ole. Kun opimme, että Paavali puhuu siitä, että kun hän oppi tuntemaan Jumalaa, niin tästä ei tullutkaan suorituskeskeistä tästä asiasta, vaan hän tuli ikään kuin voisi sanoa näin, että hän oppi ymmärtämään Jumalan suurta rakkautta. Voi miten tavattoman tärkeä asia oppia tuntemaan Jumalaa, että Jumala ei ole kurittaja. Se tosi hyvä asia tämä, kun maalaiskylissä, kylässä kun on asunut ja niin edelleen, niin opin tuntemaan ja tietämään, että justiin nimenomaan vietiin sitten vasikoita ja karjaa vietiin tällaista aitauksen sisällä, joka oli tietynlainen kuri, jonka nämä sitten eläimet ymmärsivät, että tätä käytävää pitkin mennään sinne, mihinkä on sitten isäntäväen tahto. Ja kun Paavali sanoo tällä tavoin, että osaan elää. Tämä on kuulkaa tullut viime päivinä niin lähelle minua, että minun täytyy sanoa, että osaanko minä elää, olenko oppinut elämään niin, että mun elämäni vaikutuksessa olisi sellaista, että lapsetkin ymmärtävät, että mistä on kysymys. Isäni oli sellainen tyypillinen pohjalainen, pienikokoinen mies, mutta tavattoman itsepäinen ihminen. Kyllä täytyy joskus sanoa, että tuli mieleen semmoinen asia, että hänen luonteensa ja tällainen oli sellainen. Tämä kuvaa hyvin, kun sanon, ja toivon, että ette loukkaannut, kun mainitsen. Hän on luonteeltaan sellainen ihminen, että kun hän sanoi jonkun asian, hän oli sitä mieltä, että niin kuin hän mainitsi tällä tavoin, että häviöksensäkin mies pitää sanansa. Ja ne on semmoinen tyypillinen pohjalainen luonne, että vähän niin kuin, mutta
Se oli sellainen tilanne, jossa hän opetti minun elämääni sellaisen, mistä esimerkiksi tänään tuli mieleen aamulla, kun heräsin. Niin sanoin Anjalle sellaisen asian, että kun muistin sitä, kun hän mainitsi ja sanoi tällä tavoin hyvin usein, että kun hän oli sellainen harvapuheinen ja välillä oli niin, että joskus täytyi melkein maksaa, että hän vastasi, mutta hän ei puhunut turhia asioita, niin se sanoi aina hyvin usein, että parempi on viisaita ajatella kuin hulluja puhua. Ja se on muuten tyypillinen sellainen pohjalainen ajattelutapa, että kun talon isäntä sanoi vaimollensa, kun vaimo sanoi, että kun sinä et ikinä sano, että sinä välität minusta, että kun sinä olet aina sillä tavalla, että niin erikoinen, kun sinä et koskaan sano, että sinä välität minusta, eikä sinä rakasta minua, niin isäntä sanoo vaimo, että sanoihan minä 40 vuotta sitten. Tuosta pohjalaista tyyliä. Mutta se oli kerrasta sanottu niin, kyllä se oli peruuttamaton tosiasia. Tiedättekö ystävät, Paavalin elämässä oli opetuksena tämä oppia elämään, osata elää niin, että meidän sanoillamme on pohjaa, merkitystä. Että se on kompassi, joka vaikuttaa niin, että ihmiset ovat tosissaan, ymmärtävät, että mistä on kysymys. Kun on miettinyt tänä aamuna ajatellut tätä, niin täytyy myöntää ja sanoa, että tämä kyseinen tilanne, josta Paavali mainitsee, niin hän oikeastaan puhuu siitä todellisuudesta, että hänen ajatuksensa, että hän on oppinut elämään. Hän on oppinut ymmärtämään, että Jumala on kaikessa se muuttumaton rakkaudessaan ihmistä kohtaan. Kun veljeni mainitsi tuossa alussa tästä kyseisestä asiasta, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mulle tuli niin vahvasti mieleen, että elämme aikaa ja ajanjaksoa, jossa seurakuntaelämässä, nyt mä tuon sen näin. Älkää veljet ja sisaret ymmärtäkö väärin. Teillä on opettajat täällä keskuudessanne ja neuvojat, jotka neuvovat teitä. Mä olen vierailijana ja niin edelleen. Ja usein vierailijalta ajatellaan, että se tuo vähän niin kuin tuo mukanansa vähän niin kuin täytekakkua. Mutta mun täytyy sanoa, että minä toivoisin, että voisin olla vierailijana tänään sellainen ihminen, joka voisin tuoda esiin sen todellisuuden Jumalan tahtoon, että opimme elämää. Että oppisimme sen, mitä Paavali sanoi, että osata elää. Tähän elämän osaamiseen liittyy sellainen tosiasia, että se tarkoittaa sitä, että kyseessä on tällainen oppia tuntemaan Jumalaa. Tämä Filippiläiskirjassa Paavali sanoi, että tunteakseni hänet. Tiedättekö te, uskaltaisin sanoa näin teille, kello menee niin tavattoman lujaa, että meillä on sitä mukavaa olla yhdessä kokouksen jälkeen, niin minä en kovasti teitä ja pitkään teitä häirittää, mutta ajatus, joka mielessäni on vahvasti ollut, niin on sellainen, että oppia tuntemaan Jumalaa, niin osaamme ja opimme myöskin elämään. Mitä enemmän opimme tuntemaan Jumalaa, sen enemmän opimme ymmärtämään, että rajat on vaikutettu ja laitettu Jumalan sanassa niin, että ne on meidän turvaksemme. Ihan oikeasti, kuulkaa, ne on turvana meidän elämään. Minä en ole, niin kuin sanoin, että en ole varmaankaan oikea ihminen puhumaan näin.
vahvasta ja kaunista asiasta. Tunnustan, että olen varmasti väärä ihminen. Mutta joskus on tultu aikaan ja tilanteeseen, että kun ei puhuta, niin Jumala laittaa kivet huutamaan. Ehkä tämä on yksi sellainen syy, että kun mietin ja ajattelen, puhutaan tänään opettamisesta. Ihmisillä on tavattoman voimakkaasti käsite, että se, älkääkä nyt ymmärtäkö väärin, kun sanon tällä tavoin, että esimerkkinä, että ajatellaan niin, että opettamiskäsite on sitä, että siirretään toisilta lainattua tietoa ja sitten sillä opetetaan asioita. Oletteko te hyvällä, mitä mä tarkoitan? Onko täällä opettajia ketään? Kuka uskaltaa sanoa, onko täällä? Yleensä on montakin, mutta ne on isänpäivän juhlia. Niin, mutta minä en puhukaan niille, jotka ei ole paikalla, vaan teille, jotka olette paikalla. Mutta tiedättekö, opettajat puhuvat, vaimoni, kaksi veljeä on olleet, molemmat on eläkkeelle jo, tai toinen on jo siirtynyt ajasta ikuisuuteen ja toinen on jo vanha mies, oli tällainen opettajana, muun muassa Lahden konservatorion opettajana, että sitten myöskin opetti 2 eri luokkaa, ensimmäistä ja toista luokkaa koulussa. Ja sitten hänen toinen veljensä oli tämän Sibelius Akatemian rehtori. Ja ne opettivat, ja se puhui mulle paljon heidän opettamiskäsitteestään. Ne siirtivät toisilta lainattua tietoa, minkä toiset olivat jo kirjoittaneet ja laittaneet paperille. Niin sitten he opiskelivat sitä ja siirsivät sitä sitten oppilaisiin. Nyt te ymmärrätte, mitä tarkoitan. Jumalan sanassa opettamiskäsite on sitä, että Paavali sen sanoi, oppia tuntemaan hänet. Ja kun opimme tuntemaan Jumalaa, niin se vaikuttaa siitä, että me viestitämme, mikä on Jumalan tahto seurakuntaelämään. Ja Jumalan tahto seurakuntaelämään on se todellisuus, että me opimme ymmärtämään sellaista tosiasiaa ensinnäkin äärettömän tärkeä asian, että evankeliumi, joka on annettu, niin kuin Jumalan sana sanoo, että evankeliumissa on Jumalan voimaa, niin me siirrämme ihmisiin evankeliumin suuruuden ymmärtämistä, niin kuin Jumala sen tahtoo. Ja tiedättekö ystävät, kun ajattelen sellainen tilanne, joka meidän aikanamme on äärettömän tärkeä asia. Toivon, että ette loukkaannu, kun mä mainitsen, mutta täällä esiteltiin mulle, mutta en mä nyt enää muista, mä oon niin vanha mies, että mä nyt enää muista, kuka se oli, mutta täällä esiteltiin, kun mä tulin tänne, että oli evankelista täällä. Joo, Tuomas. No niin. Tämän seurakunnan keskellä on veljeni kantaa tätä erityistehtävää, evankelistan tehtävää. Mutta minä sanoisin, meidän kaikkien pitäisi olla evankelistoja. Ei pelkästään Tuomaksen, eikä Freemanin Veija elämässä, vaan meidän kaikkien pitäisi olla evankelistoja. Niin, että meidän elämämme puhuu, ei vain sanamme ja saarnamme, vaan meidän elämämme puhuu. Niin, että ihmiset ottavat tosissaan. Sen takia Paavali puhuu oppia elämään. Oppia elämään ja omistamaan Jumalan tekoja elämässään. Ja kun ajattelen, teettekö, kun meistä kaikista tulisi tällaisia, että Jumala valloittaa meidät. Ja kun me lähdemme täältä ovesta pihalle ja menemme kansan keskelle,
voi minä sanoa, että voi olla, kuulkaa, tämä Vantaa nopeasti valloitettu. Mutta jos me vaan ajattelemme, että maksetaan jollekin, joka pysyy pois täältä. Älä ymmärrä väärin, kun tätä mä sanon kokemuksesta puhun. Ei se ole sitä, että maksetaan jollekin, joka sitten ikään kuin kantaa sitä, vaan meidän kaikkien tuli siellä olla. Eli meidän tehtävämme seurakuntaelämässä, kun opimme omistamaan Jumalan tekoja, opimme elämään niin kuin Jumala tahtoo, niin, ja opimme uskomaan siihen. Mä kerron teille, havainnollistan tämän. Kun minun vanhemmat asuivat tuolla Satakunnassa semmoisella pienellä paikkakunnalla kuin Punkalaidun. Oletteko te kuullut semmoista? Kyllä. Siellä oli semmoinen pakkotyölaitoskin. Sinne laitettiin sellaisia, jotka ei tahtonut, niin kuin, jotka vierastivat töitä, niin ne joutuvat pakkotöihin. Mutta tiedättekö te, mulla on jäänyt niin mieleen semmoinen asia, ja tuli tänä aamuna sellainen tilanne mieleen, että kun äitini sanoi mulle, että joka on jo edes mennyt, eli aika vanhaksi ihmiseksi, kun hän sanoi mulle, että tällä tavoin, että sellaisen, että me hakemaan puita, silloin rikottiin myöskin puut. Ei ollut niin kuin pilikottuna niin kuin nykyään on niin, että laitetaan napista päälle ja sitten tulee lämmintä ja tulee valkeaa ja niin edelleen. Ei, silloin täytyy rikkoa puut. Pieniä puita. Ja ne oli usein niin, että pikkupojalle ne oli aika kova työ, kun oli metrisiä halkoja. Ja sitten yritti sahata niitä puita poikki. Ja sitten kun niitä tuli tarpeeksi paljon, niin sitten kirveellä niitä palastettiin. Mutta hän sanoi, että mitä pitää tehdä. Mä havahduin siihen tänään, että mä oon ollut ihan oikeasti aika kuuliainen. Minä otin vastaan sen, mitä mulle neuvottiin. Ja miettikää sitä. Mä oon yli 70 vanha mies. Mä olin 7 vanha pikkupoika. Kuulkaa, kun Tampereen helluntai-seurakunnan rukoushuoneella mustalaispoikana sain tulla Jeesuksen luokse. Kysymyksessä on oppia siitä, mitä isät sanovat ja mitä vanhimmat neuvovat ja puhuvat. Ne eivät neuvo meitä vikaan. Sen tekemättä ota vanhimman tehtävä. Neuvo lapsiasi oikealla tavalla. Ei niin, että korville tulee. Mä kerron teille esimerkin taas sieltä Punkalaitumelta, jossa isäni ja äitini asuttiin. Ja meitä oli 7 kakaraa ja kaikki olimme sitten varmaan tietysti, että oli varmaan saatu enemmän jotain elämää kuin oli pitänytkään, mutta olimme tosi villiä ja vilikkaita. Ja jäänyt mieleen sellainen tilanne, kuulkaa, kun oli niin pikkunen huone. Mä en edes osaa sanoa ihan tarkkaan, mutta sanotaan nyt noista, onko ne niin kuin nuo, mitkä nämä on nämä pariovet. Niin nämä ovet, jos laitetaan tuonne ja sitten saattoi olla, että tämän kokoinen, voi olla, että ei ollut näin suuri. Se oli pieni se huone. Ja tiedättekö, siinä oli hella sitten, jossa sitten tehtiin ruoka ja niin edelleen. Ja oli sellainen tilanne, että siellä oli semmoinen neliskanttinen, vanhanaikainen, semmoinen, miksikä sitä sanotaan, talonpoikaismallinen, semmoinen neliskanttinen pöytä. Ja siinä pöydällä oli sitten semmoinen
pitsiliina, semmoinen pitkä hapsuliina, että se ulottui ihan lattialle asti. Ja sitten tiettäkö, meille tuli sinne sitten vanhempieni luot tuli jotakin sitten tällaisia kulkevia romaneita ja niitä kun tuli sitten, kun kuultiin, että missä on asuinpaikka jollain romaneilla, niin sinne tuli yleensä sitten tuli kulkeilla olevat romanit, ne uskalsivat tulla toisten mustalaisten luo. Ja tiedättekö, oli sellainen tilanne, että se mun äitini oli laittanut siihen pöydälle sitten, laittanut kahvikuppeja, niissä varmaan mitään tassia olla. Ei todennäköisesti ole. Kaikki oli varmaan eri pariakin. Minun ei ole mikään häpeä tunnustaa sitä, että mistä tässä kartanosta ollaan lähtöisin. Kaikki me olemme takapihan saveen. Näin se vaan menee. Mutta se on jäänyt mieleeni mulle vahvasti, kun tapahtui sellainen tilanne, että kun leikimme sitten tällä perheellä, joka tuli käymään, niillä oli lapsia mukanaan ja sitten me leikittiin ja juostiin siinä pienessä huoneessa ja 1-2 meidän varpaat tarttuivat kiinni siihen pitsiliinaan ja siinä oli kahvia sitten ja kahvipannu ja kahvia kaadettu kuppeihin ja ne oli siinä pöydällä ja no kun se tarttui mun jalkoini kiinni se pitsiliina, niin nehän tuli kaikki lattialle. Ja tiettäkö, kyllähän mun äitini siitä mua torui, että voi poika minkä teit. Mutta en minä koskaan lakannut olemasta Freemanin Aune ja Vartin poika. Isäni ja äitini sukunimi oli alkujaan ja isäni oli ihan loppuun asti Lindberg. Mutta ja minäkin olen ollut Lindberg, mutta minä jossain vaiheessa muutin sitten nimekseni Freemanin siitä syystä, että minä kasvoin mummuni ja vaarini kanssa. Ja, mutta en minä koskaan en milloinkaan lakannut olemasta, niin kuin käytin sanaa, Lindbergin, Aunen ja Vartin poika. Ja kun ajattelen tilannetta, me voimme elämässämme, että me aina osaa elää niin kuin pitäisi. Elämässä on, niin kuin laulun tekijä sanoi, syviä rämeitä, kokemuksia, kipeitä, mutta sitten jatkaa kauniisti ja sanoo, mutta silti vielä anna valosi loistaa. Se on minusta tosi hienoa. En minä tiedä, ymmärrättekö, mutta tämä on evankeliumia, jonka tarkoituksena on ihmistä kohdata ja vaikuttaa niin, että uskomme, me voimme oppia elämään niin kuin Jumala tahtoo. Ja niin kuin Paavali sanoi, että osaan elää, niin hänenkin elämässään oli, että hän havahtui ja mainitsi siitä, että hän ei aina osannut elää. Ja uskalti sen sanoa, että mitä hän teki minulle ennen, millekään, ennen murhamiehelle, joka tappoi ja teki paljon pahaa. Niin Jumala ilmestyi ja opetti elämää. Eikö ole hienoa, Ville? Jumala voi feijaa niin kuin Allani ja niin kuin teitä ketä tahansa tänä päivänä. Jumala voi opettaa elämään niin kuin Jumalan tahto on. Aina emme osaa elää, mutta se on Jumalan tahto. Vai mitä mieltä Pirkko mummo? Se on äärettömän tärkeä asia, uskaltaa omistaa elämässään. Joosuan kirjassa ihan lopuksi sanotaan tällä tavoin. Haluan tänään teitä tällä tavoin tähän jälkiosaan rohkaista ja sanoa. Joosuan kirja 5. luvussa on erikoinen tilanne. Muistaakseni 14 tai 15 jakeessa
mä muistasin sen ulkomuistista, niin sanotaan tällä tavoin, että tämä Joosua-niminen mies, hänelle ilmestyy tällainen kirkas enkelihahmo ja sitten tämä Joosua havahtuu, että hyvänen aika Jumala ilmestyy hänelle ja sanoo, että kuka olet miehiäsi? Niin sitten hän sanoo tällä tavoin, vastaa Joosualle ja sanoo, olen Herran sotajoukkojen päämies ja olen juuri nyt tullut. Mä haluan rohkaista tänään Vanvei-seurakuntaa ja sanoa, että tiedättekö te ystävät, on äärettömän tärkeä asia meidän kohdallamme on se, että opimme elämässämme niin kuin Joosua uskalti, havahtui siihen, että hetkinen, häntä lähestyy Jumalan henki. Ja sitten sanoo, niin kuin tänään Jumala tahtoo sanoa meille, hän lähestyy meitä, tämä Herran sotajoukkojen päämies, ja opettaa meitä elämään niin kuin Jumalan tahtoo. Tällainen Jumalan terveiset teille tänään. Ja toivoisin niin, että omistakaa se ihan sitten sillä tavoin, että Jumala voisi antaa siunausta niin, että piisaa. Se on Jumalan tahto lähestyä ja kohdata kansansa Herran Jeesuksen nimessä. Käymme kiitokseen ja rukoukseen Jeesuksen nimessä. Väkevä Jumala, iankaikkinen Isä. Kiitos, että olet varannut siunauksen seurakunnan elämään ihan seurakunnan tarpeiden suuruisen. Herra, kiitos, että Jeesuksen nimessä kohtaat meitä tänään Vantaan Vanvei-seurakunnan ystäviä, uskovia. Ja siunaat ja rohkaiset tänään niin kuin rohkaisit Joosua ja sanoit, että olet Herran sotajoukkojen päämies ja olet tullut. Ja Herra, kiitos, että olet keskellämme. Opeta meitä elämään niin kuin sinä tahdot. Herra, niin että voisimme Paavalin tavoin sanoa, osaan elää. Isä, ole kiitetty ja ylistetty, että olet varannut siunauksen kansasi keskelle. Herra, siunaa armastaja, siunaa veliä, evankelistaa, siunaa seurakunnan vanhemmistoa, siunaa runsaasti. Isä, anna tämän seurakunnan tulla kuuluisaksi tällä leveysasteella siitä, että Jumala kirkkaudessaan, väkevässä vaikutuksessaan siunaa kansaa ja siunaa tätä paikkakuntaa ja tekee tiettäväksi Jumalan tahtoa Jeesuksen nimessä. Kiitos, Isä. Tässä kun olemme rukouksessa, päät alas rukoukseen painuneena, niin kysyn, että onko täällä tällaisia ystäviä, jotka toivotte, että Jumala teitä lähestyy. Toivot, että Jumala lähestyy sinua ja antaa voimavaikutusta sinun elämääsi. Niin anna merkki vaikka itsestäsi kädennostolla ja siunaamme sinua Jeesus nimessä. Kiitos Herralle, täällä on tavattoman paljon minun lisäkseni, joka toivon, että Jumala lähestyy. Tehdään sillä tavoin, minä pyydän enkä kutsu teitä esille sen paremmin, mutta tehdäänkö niin, että laitat kätesi vierustoverisi ylle ja siunaat vierustoveriasi. Pyydän siitä veljet, evankelista veli ja niin edelleen, niin otatte sieltä vaikka Villen siihen joukkoonne mukaan ja Herran nimessä, aamen, Jeesus veren kautta. Abra farde de sante gloria de parto edersia. Jeesuksen nimessä, kunnia Jeesus. Isä, kiitos ja ylistys. Herra, kiitos, että olet varannut seurakunnan elämään siunauksen, väkevän armosi vaikutuksen. Jumala, me ylistämme, että saamme lähestyä sinua, joka olet luvannut, että lähestyt meitä. Pyydän sinua, kuule pianisti, sisko, tuutko sä tähän mun kanssani?
Aamen. Herran nimessä. Jeesuksen veren kautta. Isä, kiitos, että saamme siunata, sillä siihen sinä meidät kutsuit. Herra, me kiitämme, että saamme julistaa sinun ilmestymistäsi toinen toistemme elämän ylle. Herra, kiitos ja ylistys, vahva Jumala, väkevä armossasi, voimassasi Jeesus. Herra, siunaamme lapsiamme ja lasten lapsia ja Herra, pyydämme, että anna meille, Herra, viisautta olla vanhimpina neuvomassa heitä oikealle tielle Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos, että niin kuin Herra likkanikin, tyttärenikin soitti tänään ja pyysi esirukousta puolestaan tämän matkalle, kun lähdin. Ja Herra, me siunaamme Karmenia ja pyydämme, Isä, siunaa runsaasti, väkevästi, voimallisesti. Herra, kiitos, että siunaat sisartani, joka tämän seurakunnan keskellä musiikista vastaa. Siunaa runsaasti. Jeesus, kiitos Isä, että näin saamme luottaa sinun läsnäoloosi Jeesuksen suuressa nimessä. Kiitos Isä, kiitos Poika, kiitos Pyhä Henki Jeesuksen nimeen. Aamen. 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 Kiitos. Kiitos.